Oikein hyvää aamua, päivää, iltaa, milloin katsottekin hyvät toverit, kaverit, ystävät, veljet ja siskot ja kaikki siltä väliltä. Minä olen Hannibal ja tässä on 5 vinkkausta Rovaniemen musiikkikirjastosta, jota joskus pidin toisena kotina. Mä aloitan tämmöisellä levyllä, joka on hyvin merkittävä itselle, ei ainoastaan niin kuin kuunteluoppilaana, mutta myös siihen, että kuinka paljon olen ammentanut tästä ja tästä koko B-Funk-saagasta. Kyseessä on Parliamentin 1976 synnynvuoteni levy The Clones of Dr. Funkenstein. Ja mulla oli käsitys funkista ennen tätä, että se on semmoista nopeaa Chili Peppers, Infectious Grooves-tyylistä musiikkia, jossa niin kuin hengähystaukoja on lähes yhtä vähän kuin hardcore punkissa. Mutta tämä niin kuin teki selväksi itselle sen, että siitä ei ole kysymys, vaan kysymys on enemmän rytmiikasta, ja mitä hitaampi ja toimivampi, niin sen paremmin funk on läsnä. Ja George Clinton on tietenkin siinä ihan niin kuin mestari James Brownin ja Sly Stonein ohella. Tässä levyllä on niin kuin ihan kaikki kappaleet on semmoisia, jotka on mulle tuona selkärangassa ihan tuosta Gaming Onionista ihan viimeiseen Funkin for Fun, mutta yksi hienompia kappaleita tästä, jonka jaksaa aina, saa niin kuin, sopii niin aamun kuin iltaan, tuo B-puolen toiseksi viimeinen biisi, I've been watching you, move your sexy body. Ja mä ajattelin, että Parliament on uskomaton bändi, että ne kaikki on aivan älyttömän samannäköisiä tyyppejä. No nyt me tiedän, että nuo kaikki 3 tuossa takakannessa on yksi ja sama George Clinton eri perukeissa. Mutta joo, tämä on hyvin merkittävä. Tämä oli varmaan vuosi oli 93, kun lainasin tämän täältä kirjastosta. Seuraava. Jos B-Funk oli semmoinen niin kuin, toi semmoiseen niin kuin yleiseen tietoisuuteen ja sen kaikki se, mihin liittyy visuaalisuus ja se maailma semmoinen, ja tarina, mitä tietenkin ammennettiin esimerkiksi Tre-Funk Trissä ja myös Tulenkantissa, niin Meters oli sitten rytmiikan mestari. Jatsin synnyinkodista, New Orleansista, Louisianasta, Art Neville, Cyril Neville, Leon Osentelli, George Porter ja tietenkin Joseph Modeliste, joka on tässä. Ja tämä on Fire on the Bio, ja tämä on hieno levy. Ja aina kun mä näen tämän kannen, niin mulla alkaa soimaan Fire in the Bio. Ja tämä on bändi, josta sitten Roots and River Blues Festivalilla 90-luvun, joskus olisiko ollut 96, jotkut semmoinen vuosi, niin täällä oli esiintymässä New Orleansilainen laulaja Johnny Adams, sittemmin edesmennyt, niin mä ajattelin, että onpas kova bändi siinä. No, sehän sitten olikin, kun hän esitteli bändin, niin kitarassa oli Leon Osentelli Meatersista ja George Porter Meatersista. Mulla nauratti suunnattomasti, kun Johnny Adams selkeästi ei ollut tyytyväinen Nosentellin kitarointiin, mikä on ihan käsittämätöntä, koska Nosentelli on funk-kitaroinnin kovimpia tyyppejä, niin George Porter basson varressa nauraa, kun Nosentelli saa laulajalta palautetta ja pahoja katseita. Se oli hieno keikka kaikin puolin. Nosentelli soitti Adamsin mielestä liian funkisti selkeästi. Hän oli enemmän bluesmiehiä. Ja tässä on tosiaan Meatersissä on Parlamentin ohella yksi parhaimpia tämmöisiä, niin kun haluaa selvittää, mistä tässä funkissa on kysymys, ja nimenomaan kun puhutaan amerikkalaisessa funkissa, koska funkia musiikkiahan nyt on tehty jo vuosituhansia, jos voisi sanoa. Rytmi on funkki. Jatketaan. Ei ehkä niin bändinä semmoinen, josta on kaikki lähtenyt, niin kuin James Brown Meatersista tai Sly Stone tai B-Funk, mutta Fatback Band on hieno yhtyä. Ja en muista, mistä päin Fatback Band oli kotoisin, mutta he on tämän hauska levy tässä ammennetaan vähän samaa kuin Hamilton Bohannon, eli tämä Motownin pitkäaikainen bandleader, joka saattoi vaihtaa sävellajia kesken sen rytmin, mutta se, joka teki siitä semmoisen kuulosen, että joku olisi nykypäivänä scratchaisi jotain niin kuin vähän samankaltaista biisiä siihen. Niin tässä Fatback Bandilla, Keep on Steppinillä, löytyy todella paljon sitä. Minun mielestä tämä estetiikka siinä, että mä luulen, että tämä, kun he on menneet studioon, niin heillä ei ole ollut kuin yksi riffi, mistä he on lähteneet liikkeelle. Ja sen takia tämä
tämä on niinku tämmöisen niinku räppärin unelma. Tässä on tietynlaista semmoista esiräppiä, koska vokalistit monesti vaan heittää vaan niinku pelkästään niinku semmoista niinku haippausta tässä. Keep on stepping. Ja tämä on tämmöinen, niinku, mikä löytyi kans joskus 90-luvulta täältä kirjastosta. Ja näin mä se vielä täällä, tänne on arkistoitu. Suosittelen tutustumaan. Aivan uskomattoman hieno levy. Niin kuin koko Fatback Bandin 70-luvun tuotanto muutenkin. Aina sinne Bust Upiin asti, joka on tietenkin megalomaaninen hitti oli. Joka ei tältä levyltä löydy, mutta kaikki ne 70-luvun levyt on tosi hienoja. Jos Johnny Adamsin kitarassa ja bassossa oli Meatersiä, niin tämä koko bändi oli Roots and River Bluesissa, tai oliko peräti sama vuosi. Kyseessä on Oaklandista, Kaliforniasta Tower of Power ja Francis Rocco Prestia, joka on yksi ylipäätänsä basson merkittävimpiä tekijöitä, soitti tässä ja inspiroi muun muassa Jaco Pastoriusta sinne suuntaan, mihin Pastorius sitten lopulta vei basson soiton. Ja Tulenkantajien basisti J. Karttimo, jolle Jaco Pastorius oli niin iso juttu, että hänellä oli jopa oma tämmöinen pyhättö Jacolle, niin Rocco Prestia oli sitten se toinen iso nimi hänelle. Ja oli muitakin, mutta Tower of Power. Tämä oli hieno keikka, yksi parhaimpia, mitä olen nähnyt elämäni aikana. Ja muistan, otin kaverin Meission kanssa katsomassa, niin trumpetisti, joka ei ole alkuperäisjäsen, ei ole tällä ymmärtääkseni mukana, niin hän tuli ja puhalsi sateisena päivänä trumpettiin, niin sieltä lensi lieskat, niin Meissio sanoi, että näitkö sinä tuon? Että kyllä minä näin sen Meissio. Siinä oli joku tämmöinen pieni shownumero mukana, mutta Meissio ei selkeästi ollut varma siitä, tapahtuiko tämä todellakin. Tässä on kanssa hirveä. Tower of Power ei anna heillä on se ehkä, he eivät anna hirveästi hengähystaukoja, ja se on lähentelee välissä fuusiota, se lähestymistapa, mutta se ei haittaa yhtään, koska se on aivan originelli soundi. Ja tosiaan yhdistää paljon eri musiikkigenrejä, niin rhythm and bluesista lattariin kuin poprockiinkin. Mainio yhtyä. Ja torvisektio oli semmoinen, että oikeasti kun ne teki soundcheckin siellä uimarannalla oli silloin se Roots and River. Se oikeasti se tuntui munaskuissa asti se torvisektion soundcheck. Se oli niin järkyttävällä forsella tuli. Sitten viimeisenä, koska kuten on kaikille selvää, että funkimusa ei pelkästään ole niin kuin tätä yhdysvaltalaista funkia, niin kuin ne on neljä edellistä, niin funkia groovin musiikki sitä voi olla, ja se vaikutti totta kai kaikkialle, muun muassa Fania Records, joka perustettiin New Yorkissa, joka keskittyi lattariin, niin siinä oli aivan selkeästi semmoisia niin funkin, funk-musiikin vaikutteita mukana artisteissa, kuten Willie Colon, Johnny Pacheco, Hector Lavoe, Celia Cruz jopa. Ja, mutta sitten kun mietitään yhtä salsan ja afrokuubalaisen musiikin kehtoa, niin se on tietenkin yksi sen kotimaista, eli Kuuba. Ja Irakere on yksi semmoinen, jota on vaikea olla ohittamatta. Muun muassa siellä Paquito Rivera, Arturo Sandoval, jotka ovat jälkeen tulleet hyvinkin isoiksi nimiksi, soittivat alun perin Irakeressa. Irakeren pääjehu oli pianisti Chucho Valdez, jonka bändi tämä on, ja tällä hetkellä en tiedä, mikä Irakeren tilanne on, mutta sehän oli ihan semmoinen niin kuin semmoinen suurlähettiläs Kuuballe ja nimenomaan sosialistiselle Kuuballe. Ja jos oikein muistan, niin tämä levy on äänitetty Helsingissä Irakere-yhtyeen Suomen vierailun aikana, ja uskomme, että se muodostaa jälleen uuden askeleen kuubalaisen musiikin voittokulussa ympäri maailmaa. Rest is history. Tässä on semmoinen, että tässä tietyt jutut, en tiedä johtuuko se myös äänitystekniikasta, mikä Helsingissä oli sen sijaan, mitä he olivat tottuneet Havannassa ja muualla Kuubassa,
Mutta tässä mennään todella rankkoihin soundeihin välissä, mikä tekee tästä semmoisen, että tämä on niin kuin, tämä kannattaa olla varpaillaan, kun tätä levyä kuuntelee. Tämä on hieno levy kaikin puolin. Tässä oli minun 5 funkia valintaa. Lähdettiin Yhdysvalloista ja mentiin tietenkin Kuubaan, eli Yhdysvaltain sinne kainaloon, okaan sen lihassa.